Moikka! Nyt tehdään One Pot Lasagne, eli maailman helpoin lasagne. Mitä ei tarvitse paistaa tai keittää etukäteen, vaan kaikki kootaan suoraan lasagnevuokaan. Eli voidellun vuon pohjalle ensin vähän valmista tomaattikeittoa. Sitten ensimmäinen kerros lasagnelevyjä. Ja jos halutaan lasagnelevyt ihan tonne kulmiin asti, niin kannattaa lasagnelevyistä napsasta pieni pala tuolta kulmasta pois. Se menee lähemmäs reunaa. Sitten raakaa jauhelihaa. Mulla on nyt 600 gramman paketti. Mä otan siitä yhden kolmasosan ekaan kerrokseen. Sitten taas pikkusen tomaattikeittoa. Ja maustettua ruokakermaa. Ja vähän juustoraastetta. Ja tää viimeinen kastikekerros voi olla vähän reilumpi. Ja lasagnelevyt ei sitten kuivata uunissa. Ja sitten vielä reilu kerros juustoraatetta pintaan. Ja lasagne on uuni valmis, 175 astetta, noin 45 minuuttia. Ja lasagne on parhaimmillaan, kun se antaa levähtää vartin verran folion alla. Tän helpommaksi lasagnen tekeminen ei enää tule.